Hyvää iltaa ja tervetuloa Leaf-uutisiin. Tänään puhumme Leaf RP:n tapahtuneesta pankkiryöstöstä. Mennään suoraan asiaan. Pankkiryöstö tapahtui 26.4.2025. Pankkiryöstön kaikki tekijät eivät ole tiedossamme, mutta yksi henkilö pistäytyi silmäämme. Kaupungista tunnettu Rafe Morgan ollaan nähty ryöstämässä pankkia jenginsä kanssa ja tunnistettu vaatetuksen perusteella. Rafe Morganin motiivi ollaan saatu selville haastattelussa, joka pidettiin noin tunti tapahtuneen jälkeen. Siirrytään siihen. No niin, joo. Mikä teidän motiivi siihen ryöstöön oli? Joo, me ollaan tuolla Uudelle saarella, mitä olette varmaan huomioineet, että se on tullut kuuluisuuteen, niin siellä ollaan viimeiset 2 vuotta tehty rikoksia ja tälleen, niin paikalla sheriffi pelkää meitä, ei maahan meille mitään, me ollaan voittamattomia, niin me kelattiin laajentaa meidän toimintaa tänne keskustaan päin ja... Kamera ihan vituilla on se tässä kunnolla, no niin joo. Niin, tosiaan lähdettiin vetää tällaista isoa hommaa, aloitetaan isolla hommilla, totta kai me ei olla pikkutekijät, niin vedettiin tollanen kevyt pankkiryöstö, mitä siinä oli, ehkä 6-8 poliisia. Sitä vedettiin takaa jo roadblockin kerran, mutta roadblocki kusahti, kun poliisiauto olisi niin paljon massaa, kun NPC-rekoiksi tiedätkö. Niin brekkalee 3 volttia sen takia, jota mä join vähän mehua. Joo, vähän mehua. Tulee... Sen jälkeen mentiin meidän tiloille. Sitten SWATi hyökkäsi vittu, sieltä tuli joku 8 vitun poliisia meidän päälle ja sieltä tuli 8 poliisia, me lähdettiin meidän moottoripyörillä autotallista karkuun, siellä on me ei olla vielä, mehän siis kustannetaan koko saari, me ei olla rakennettu sitä loppuun, niin siellä on sellainen katkenainen silta, niin meillä on aina sellainen plan B, että siellä on sellainen vene piilossa, niin vedettiin moottoripyörillä sinne järveen, mereen itse asiassa, niin sillä veneellä ja helvetti, että poliisit tykitti päin perkele, mutta tästä löytyy sit lisää tuolta TikTokin tai YouTuben puolelta, kun sinne postattaa se video tästä. Noniin, onko muuta kommentoitavaa? Ei maahan mitään, me vallataan tää kaupunki kyllä tässä vielä joku päivä. Varokaa poliisit, me tullaan hakemaan. Kyllä. Kiitos. Ei mitään, kiitos. Kiitos Hessi. Kiitos. Kuka vittu? Kuka vittu saa olla? Noniin biifi. Noniin kädet ylös, mulla on puukko, mulla on ase ja mulla on revolveri. Rafe Morgania ei olla vielä saatu kiinni teosta todisteiden puutteen myötä. Kiitos kaikille katsomisesta ja nähdään uudelleen uuden jakson parissa.